Siellä on niin hyvä joo. Menee ihan sikakovaa vielä. Älkää. Oho. Hurraa. Toi kolmonen on niin paljon pienempi kuin toi nelonen. I love you. Tehdäänkö ollaan etuosakki? What's up? Hyvin menee. Ihan sikahyvä. Niin menee. Ihan sikahyvä rytmi. 7, 8, sieltä toi. Klikka kuitenkin vaan meni ihan pyllylle. No varmaan tiputetaan kaikki. Mulla oli näin etsetys koko ajan. Näin näyttäisi jälkeen jälkeen. Se ei vaan yhtänyt sitä itsestään. Eihän chuumailun. Jee! Se taas oli varmaan hyvä fiilis. Hyvä likka!